Kuin palakakkua. Nipsu johdatteli piisamirottaa pitkin pimeää luolastoa, käsi tiukasti toisen kädessä. Oli onni, että piisamirotta oli istahtanut kakun päälle, ja vielä onnekkaampaa, että tuo karvainen uros suostui lähtemään Nipsun matkaan ilman sen suurempia vastaväitteitä. Kun Nipsu ja piisamirotta pääsivät luolaston päähän, Nipsu kääntyi katsomaan toista kiimaisesti. Pyrstötähden valo, joka pilkotti luolaston seinän pienistä raoista, osui piisamirotan viiksiin, jotka sädehtivät kauniisti kuin ruohonkorret kesäyönä. Piisamirotan katse oli täynnä kysymyksiä, ja Nipsu aikoi pyyhkiä kaikki ne pois rakkaudellaan. Yhdellä pienellä liikkeellä Nipsu kaappasi toisen syliinsä ja suuteli piisamirottaa suoraan tämän viiksien peittämälle suulle. Vanhempi mies vaikutti aluksi erittäin jännittyneeltä, eikä tästä näyttänyt tulevan minkäänlaista vastausta Nipsun tunteille. Mutta juuri kun tuo oli vetäytymässä pois, piisamirotta ikään kuin suli vasten toista ja suuteli innokkaasti takaisin. Kun nämä kaksi olivat suuteloineet kuin teini-ikäiset kiimoissaan seinää vasten. Oi kyllä! Niin paljon kieltä, että kelle tahansa ulkopuoliselle katsojalle olisi tullut paha olo. Nipsu pyöräytti piisamirotan ympäri ja liuutti tassujaan toisen pehmeällä ja karvaisella vartalolla, jumaloiden jokaista kurvia ja möykkyä. Lopulta Nipsun kädet saavuttivat piisamirotan karvaisen, kakkuun sotkeutuneen perseen, ja nuorempi mies puristi niin paljon sotkuista karvaista lihaa tassuissaan kuin vain mahtui, ja piisamirotta päästi ulos kiimaisen henkäyksen. Nipsu näykki toisen korvaa ennen kuin laskeutui polvilleen, kädet tukevasti piisamirotan vyötäisillä, ja haistoi, kuinka kakun ja persien haju leijuivat vanhemman miehen takapäästä. Haju oli huumaava, ja Nipsun teki mieli maistaa sitä, miltä kyseinen kakku ja piisamirotan karvat maistuivat. Ja niin hän myös teki. Oi vittu. Lopulta Nipsun kädet saavuttivat piisamirotan karvain. Mä en pysy pokkaan.